Ja viime yönä oli pakkasta, mutta miksi me ollaan ulkona, niin kävinpäs hakemassa vähän kalastusverneitä tuohon mun seinille, kun ei sitä ikinä tiedä milloin niin sanottuna pääsee kalastelemaan, avaamaan kalastuskautta, vaikka vesi on niin ylhäällä, niin ei sitä ikinä tiedä. Niin on se hyvä varmistaa niin sanottuna vehkeiden olemista ja siimaiden tiukkuus ja siimojen sille, että onko ne miten elossa. Ja mikäs tässä? Ei ollut. Tuossa. Tuossa oli se, kun minä on keksinyt niin sanottuna kahteen virveleihin 2 siimaa peräkkäin ja toisessa ei ole semmoista tilannetta, että voisi laittaa siihen niinku 2 siimaa niinku mitä näissä muissakin on. Ja on se hyvä vähän varmistaa, että jos tuolla on isompi ahven tai kuha tai hauki, mitä minä pyydystän, niin tai lohikin kanssa, niin ettei mene siimat poikki, niin on hyvä varmistaa. Ja missähän onko? On. Ei ainakaan tämä. Se täytyy mennä tuonne. Tuossa. Tuossahan se näkyy. Tuossahan tuo näkyy. Näin. Eihän mulla mitenkään papoita ole. Ei tietenkään ole. Ja yrmerisestihän sitä niinku kalastellaan avokelalla tai hyrräkelallakin kalastellaan. Ja kortoa sitä miettää ulkoon sisälle. Siis mulla on 2 kissaa tässä talossa. Ja tälle voi mahutettua yhteen käteen. Niin sanottuna kaikki mun virvelit. Ja ottaa kaikki tuohon noin. Oho, yksi virveli meinas olla mun jalkojen päällä. Oi. Näin. Ja tässä on mikä mun suosikki onkaan, niin tässä on niinku semmonen jalkamitta
Ja älkää kysykö, jos miten paljon tässä on jalkaa, mutta tässä on ennen aika paljonkin. Jalkoja. Otetaanpas tuosta ja kokeillaan tälleen. Niin. Vielä tää kestäisi tämän vuoden ja ensi vuodenkin. Tää peruke ja tää siima. Oliko tää jotakin, olikohan tää 20 kilogrammaa tää siima, mikä on tässä, mikä vähän se näkyy, niin on veettykin kyllä isojakin haukia ja isoja ahvenia ja isoja kuhia, kun minä kalastelen joka vuodella keväisin, kesäisin, syksyisin, talvisin. Niin. Kalastelen. Ja Eipä sitä paikkaa siihen maahan. Ja sitten on tämän vuoro. Tästähän se hajosi vanhaa aikana, niin mun toinen niinku semmonen, oliko se musta? Ei hyräkelä, mutta siis mikä tässä olikaan, niin joskus niin minun piti vaihtaa tämä tähän, niin nyt on tämä kuin mikäkin uusi ja tähän minä olen keksinyt vähän niin kuin erilaisen. Se on tämmönen vihreä ja sitten on tämmönen pieni peruke täällä. On keksinyt kanssa. Ja tää on syvällä uistin ja muutenkin. On mulla mennyt yksi tämmönen samanlainen tuonne noin. Niin. Tää on niin hyvä tälleen tarkistaa, että joo, on tiukassa. Tiukassa on niin kuin mikäkin. Näin. Ja olen kyllä tehnyt semmosen teille sanottuna semmosen kalastuksen, kun mähän täällä päin niin tehnyt silleen, että 3 tuommoista virveliä on mulla, niin kuin, yksi on keskellä ja 2 on niin kuin siinä sivulla. Niin olen tehnyt semmosen niin kuin kalastuksen, niin kuin semmosen ryökäilyksen. Niin on joskus vetänyt 3 vapaa yhtä aikaa. Ja joku tahan se kalastajalle, jos on semmoset pylväät venneessä, joku on laittanut 4 tai 8 tai miten monta, kun menee vesille, on niitä tolppeita tai muutenkin siinä, niin on hyvä pitää vaikka virveliä siinä, ettei tarvi vahtia milloin se kala nappaa ja muutenkin. Ja no, tulepas nyt pois. Vähän sotkussa ja pölyissä on.
taisi ollapa mä tähän, kun mä vaihoin uudestaan ja uudestaan tän vihreän siiman ja tän pienen tapsin tähän. Tästähän niinku niin sanottuna katkes yhden kerran tuohon mun salaiseen kalapaikkaan, niin katkes ihan niinku missä mulla on solmut, niin sieltä katkes tuosta meni ihan niinku vihreä siima ja toi pieni peruke meni niin. Siinä oli semmonen luoto. Ja muistin sen siinä ihan lähellä, niin ei kun vaan siihen vaan niinku venneellä soutuu. Ja tapahtui niin, että kaikki virvelit ja uistimet olivat siellä kiven takana tai uistimet oli ylimääräisesti siellä takana, niin toisen minä sain, tai siis ensimmäisen uistimen minä sain, toista mä en saanut. Kulva naps, se oli siellä. Ja näin. Kokeilepas vielä tämä pikku perukke. Olen minä joskus pitänyt isompia perukoita, mutta ne menee niin sanottuna hauven suussa silleen vinnoota muutenkin. Minä olen ajatellut, että nyt riitti isompien perukojen pitoon ja vaan pitänyt näitä pieniä perukeita ja vesytellyt sitten haukia niin sanottuna niistä väsymmäksi, että ei mene siimat eikä peruke sitten. Ja näin. Aha. No niin, Julle. Kyllä aurinko laskeutuu nätisti tuonne suon taakse. Ja no pysytään tuo siinä niin. Enimmäkseen mulla on niinku aina tapa valikoida näitä virveleitä, että mitä me otan mukaan aina tonne vesille. Jos toisesta virvelistä menee siimat sokkuun tai muutenkin, niin pitää saada niinku mitattua, miten pitkälle laittaa uistimen, niin on sitten tuo virveli, minkä me laitan ylös, niin sillä näkee sitten niinku, jos on niinku, mitähän minä yleensä laitan, olisiko minä yleensä laittanut 3 metriä ja jalkaa semmonen 60 tai 50 tai 40, vähän aina silleen vesi lämpöstä riippuen.
Ja vähän räystästettiin. Linnut laulaa. Mut joo, paskella on 19.09. Niin. Ei mitään. Näin tunnelmiin, kun aurinko laskeutuu tuonne ja minä menen tuonne sisälle ottamaan. Että kello tulee 8:30, niin laitan puusaunan lämpimään, niin ei siinä mitään. Minä tästä lopettelen, niin hyvä kun katsoit ja muistaa tilata ja ai niin, tilauksesta puheliloille. Teitä on niin 25, niin se on aika hyvä tulos tänä vuoteen, niin. Eiköhän jatketa näitä erämaan asioita niin kuin aina niin kuin, kun keritään ja muutenkin tehdään tämmöiset. Niin. Ei mitään. Kiitos kun katsoit, niin palataan taas. Se on multa. Moi moi.